Ja tervetuloa mukaan Riihikankaan moottoriradan Nurmekseen. On 30. päivä toukokuuta 2017 ja Tommi Vartiainen BMW:llä ensi kertaa ajamassa nyt täällä ja Bemaria testataan talven jääratajuttuja varten ja autona meillä on BMW 325 tehdasvosvoimia 192 plus pientä piristystä. No niin, siellä kuljettaja. Miltäs alkukierrokset tuntui Riihikankaalla? Hyvältä nyt. Joo, onko miten kivikkoista välillä? No välillä tuolla on, että pitää välillä löysäillä, mutta hyvin pystyy ajamaan. Joo, no niin, pari kierrosta siitä ja esittelehän meille ratakuvaillaan. No niin. Testikierrokset ajettu. No, miltäs testikierrokset nyt tuntuu? Nyt tuntuu hyvältä. Joko rupesi ajolinjat löytymään? Joo, ja mä pääsin jo lintassa paljon paremmin. No niin, hyvä juttu. Hieno homma. No niin, siinä kahteli välillä pakoputki tuolla. No niin. Kuuluu väliin. No niin, tässä meillä treenit Riihikankaalla jatkuu.